Moi, nyt mä siis näytän, miten pystyy tehdä Letseille itse rusetteja. Ja sitten jos haluaa tehdä kaulupannan, niin nyt mä siis näytän, miten näitä pystyy tehdä. Ensimmäisenä leikkaa tämmönen joku tämän kokoinen paperi. Mutta siis tarvitset paperia, teippiä, sakset ja värikynää tai sitten tusseja, jos sulla ei ole puukynää tai mitään. Niin sitten, jos sä haluat tehdä näitä, että nää saa kiinni, niin sä tarvitset teippiä, että sun pitää olla noin. Ne nähdään sitten videon lopussa tai toisessa osassa. Mutta nyt siis otetaan vaikka värikynä. Mä teen tämmöisen tumman tai tämmöisen sinisen rusetin. Ja sitten ehkä seuraavassa tai toisessa osassa tehdään kolkanta. Mutta siis rusetin mä teen nyt sinisellä ja siihen tulee palloja. Mutta mä laitan nopeutukselle, kun mä teen tätä. Ja mä aloitan. Ja teet tarpeeksi niinku tommonen. Ja sit siihen jalkavälittäkö tuolta niistä mun pikkusiskoja äiti välittää tossa. Et jos sä haluat siihen keskelle tämmösen pallon, sä voit tehdä, mutta mä en nyt tehnyt. Mä tein tämmösen. Ja sit mä aloin tekee siihen niitä palloja. Mustalla. Jos sä haluat tehdä tämmösen, niin sen tarvii tällaista tai tällaista. Ja sitten jos haluat käyttää niin sinistä tussia ennen kuin mä nyt alan tekemään. Toista yhdet pallot tuli joku toinen. Mut siis mä en tehnyt molemmille puolille kupaan niitä palloja. Siis nyt ole vaikea. Äiti, ne läpyöt ois pitänyt jättää palloa. No Peter Rökkö Vainin. No niin, nyt tästä meni koko tilaa. Tästä nyt kaikki sterokopinen, nyt se jäi tonne sterokopinen. Niin mä käytän tässä vielä sinistä. Ja sitten tarvitsette mustan ja rajaatte noin ne reunat. Näin, nyt ne on rajattu. Ja sitten leikataan ne pois. Tai toi rusetti pois. Ja niistä niitä reunoja rupsina. Jos haluaa jättää näitä reunoja. Joo, tässä on muutama oma välistä. Mä kotaan vaikka. Mä kainan täällä. Nyt siis kun se on vähän nukkoinen, niin otatte tästä teipistä. Sitten otatte siitä pienen palan. Sitten otatte tämän kokoinen palan. Ja otatte siitä tosi pienen tämmösen. Ja sitten laitatte sen silleen. Mä haluan väittää noin silleen. Jotenkin silleen näin. Mut siis laitatte sen tähän rusettiin. Näin. Noin. Laitatte sen tosta päästä kiinni noin. Noin. Sitten otatte siitä päästä kiinni. Laitatte sen pään. Noin. Ja nyt on valmis. Ja seuraavassa osassa tehdään tämmönen kolmante. Mä en tiedä milloin mä teen sen seuraavassa osan, koska mä en nyt leikki pitää, mutta joo, nähdään kohta.